Hyvää huomenta. Se olisi jo torstai. Ettäkö se mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa meikäläisellä. Viikonloppu. Oho, viikonloppu se tarkoittaa meikäläisellä. Ja sitten meikäläinen sai eilen muovilusikan. Muovistelusikan. Tarkoittaa sitä, että mä pysyn tällä sekoittamaan sitten sitä vänissiä, kun mä laitan sitä tuohon vaatteeseen, sitten kun se vänis. Tulee tahra, vaatteeseen tulee tahra, niin mä laitan vänissiä siihen ja sekoitan sen astiaan, sen vänissin, ja sitten laitan sitä siihen, se on siihen sekoituslusikkana. Sitten mä sain vielä eilen Penganin tiikeri, ihan muoveissa vielä, aivan uusi. Onko tämän Penganin tiken arvo 17,45? Onko tässä tämän hinta? Hirveä hinta, jos tänne arvo on tossa. Onko Penganin... Onko sen hinta tossa? Onko Penganin tiikeri elokuva näin arvokas? Onko se näin arvokas? Mähän on sitten rikas. Jos mulla on kaikki Penganin tiikerit uusia, jos mulla olisi kaikki uusia, mitä mulla olisi, niin jos mä jokaisesta saisin ton hinnan, ton 17,45, niin mähän saisin massia, ihan uskomattomasti massia. Näin. Joo, se olisi nyt viikonloppua pukkaamassa meikäläisille, että viikonloppu. Joo, se olisi viikonloppua pukkaamassa sitten, että kun... Sitten, että ei muuta kuin hyvää huomenta vaan. Hello ladies and playboys, boys and girls. Hello children, how are you? Cool is good. Mä en tiedä, miten koulu menee. Tai miten työt menee. Noin. Laitoin tänne huomenta ja nyt viikonloppu, vaikka onkin vasta torstai. Että sellaista. Joo, noin se lähti sinne. Mutta kyllä se tästä viikonloppua pukkaamassa, kun ei ole... Kun me ollaan nyt... Tai meillä on tehty nyt näin, että me ollaan torstaisin, se kuntouttava on torstaisin, ei kun perjantaisin kiinni, ei ole 5 päivää viikossa, vaan 4 päivää viikossa on kuntouttavaa työtoimintaa. Sen takia se viikonloppu alkaa jo torstaina, että perjantai on sitten ihan vapaa, ihan normaali työtön päivä. Eli perjantai on sitten ihan normaali työtön päivä, niin sillain se menee. Silloin se menee, ei ole viikossa, ei ole normaali viikkotyö, niin kuin viikko sitten. Normaali viikko ei ole meikäläisillä sillä, että normaali viikko sitten. Ja sillain. Joo. Ja se Kela, mitä Kelaan nyt tulee, mistä mä oon sanonut sitten sitä Kela-hommasta, niin... Kela on yhdistänyt voimansa TA-toimiston kanssa, niin se hoitaa niitä asioita nykyään kanssa. Että Kelakin hoitaa niitä työvoimatoimiston asioita ja yrittää järjestää sitä kautta, järjestää kans niitä jotakin koulutuksia, töitä, opiskelupaikkoja, kaikkia tämmöisiä, niin se järjestää niitä. Ja niille voi laittaa paperit. Niillä on oma lomakepaperi, mikä täytetään ja sitten laitetaan sinne, mutta sieltä ei vielä ole meikäläisille tullut yhtään mitään yhteydenottoa, että vähän keskusteltaisiin virkailijan kanssa ja keskusteltaisiin, mitkä on meikäläisen ne vahvuudet ja sitten kun ne näkee sen meikäläisen paperin ja tommosen noin, niin että mitä ne meikäläiset tarjoilee, niin sitä ei tiedetä vielä. Näin. Enkä mä hakemassa mitään mihinkään eläkkeeseen tai mihinkään, kun ei oo eläkettä. Meikään ei saa mitään, kun mä en oo
tehnyt edes tuun sen eteen, mitä että saisin mitään. Työeläkettä tai mitään tällaistäkään, kun en ole sen eteen tehnyt mitään. Mut joo, tässä mennään tätä torstai-aamua ja tämmöstä tästä voidaan katsastaa, oiku niin, tosta. Sitten otetaan tosta Google. Ja Ilmatieteen laitoksen säädetään tosta kansia. Sitten otetaan täältä toi, mikäs se täällä oli lopussa? Mikä tää on toi? Tää on toi, niin Viaplay. Mä kattelin eilen Viaplaystä pakon viimeisen tuotantokauden, ihan viimeisen ne uudet jaksot, mitkä se tuli, kun se sarja päättyi, niin mä kattelin ne sen uudet jaksot, sen ihan viimeiset jaksot, mitä ne on tehnyt. Silloin kun se sarja päättyi, niin mä oon kattonut sitä eilen Viaplaystä, kattelin eilen, ihan jees. Pieniä ongelmia oli ton nettiselaimen kanssa, kun ei mennyt näyttää sitä ollenkaan, sitä hommaa sitten. Ja mennään sitten tähän Googleen ja tähän tulee Iltalehti. Mitä Iltalehti tarjoilee? Mitäs Lempäällä sanoo? 15 astetta olisi nyt pakkasta, kun lähtee liikkeelle. Perjantaina, no tommoset säät olisi nyt 15. Perjantaina olisi 11 olisi perjantaina. Ja sitten lauantaina. Lunta taas. Lunta on tullut ihan uskomattomasti. Täällä on satanut lunta ihan uskomattomasti. Joo. Sellaista. Sää tuntuu, että olisi 17 astetta pakkasta, kun lähtee ulkoilemaan. Ja yhtä nuoremmat suomalaiset saavat aivoinfarktin. Oireena on pelkkä huimaus. Miljoonia maksava tunnelihanke nyt kähti liikkeelle Helsingin Helsingin valtuusto hyväksyi rautatieaseman alle rakennettavan pyörätunnelin. Oho, täällä on 22 pituinen avioliitto päättyy. 22 vuotta pitkä avioliitto. Siihen kun meikäläinenkin pääsisi noihin lukemiin. En tiedä tuleeko meikäläinen koskaan noihin tommosiin lukemiin pääsee, että olisi naimisissa yli 20 vuotta. Kun olisi ensimmäisen vuoden naimisissa, mutta mä en tiedä pääseekö meikäläinen sellaisiin lukemiin. Näin. Taitaa nekin jäädä ihan vaan puheeksi semmoset tommoset jutut, että meikäläisellä olisi, että olisin, niin, ei nyt niistä sen. Runsas vedenjuonti ei puhdista elimistöä, vaan se voi olla vaarallista. 2 litraa vettä päivässä voi olla liikaa. Radiojuontaja on kuollut, tuossa oli ja isä pakotti amerikkalaisen Nina meni naimisiin 19-vuotiaana, ei ollut koskaan edes tavannut aviomiestään. Huhhuh.
Joo, somekikka toimii. Ei täällä ole mitään kuin urheilua urheilun perään. Mikä siinä urheilussa niin viehättää, että sit on niin saatanasti. Ei meikäläistä se ei voisi vähempää kiinnostaa. Jotain räväkästä pitäisi olla. Täällä on joku, ja, joku oli, täällä on joku, joka on tiputtanut painoa 60 kiloa on yksi tiputtanut painoa, hyvin on muuttunut, kun 60 kiloa saa painoa pois. Meikäläisenkin pitäisi saada painoa pois. Aika lailla se 15 kiloa vähintään pitäisi saada painoa pois, niin sitten olisi ihan jees taas. Mennäisi eteenpäin. Joo, tossa olisi Runebergin torttuja. Niitä on syöty aika lailla, noita Runebergin torttuja on syöty. Ja noita täällä uutisissa on mitään ihan perus, ei oikeastaan mitään uutisissa ole mitään sen ihmeempää. Facebook näytti hyvää tulosta, skandaalista huolimatta. Facebook takoo rahaa, massia, massia. Anota se takoo rahaa, ilman kautta. Joo, ei ole mitään. Mikäs? Aha. Siellä on haukuttu joku Facebookissa ja sitten on saatu korvauksia. Lehmä lähti menemään. Mitäs muuta? Joku on järjestänyt astiat, niin tuli hirveä taistelu. Ei oo mitään, ei oo mitään. Ihan täyttää paskaa. Ei oo mitään. Suomalaisten eteen kasatut lumikinokset ovat vaarallisia, korkeita Helsingissä. Näkyesteitä on päästy syntymään. Että sellaista. Mutta ei tässä mitään sen ihmeempää. Täällä kaikki vaan porskuttaa, menee eteenpäin ja takoo rahaa sen verran kuin kerkiä. Ja köyhät vaan nuolee näppinsä ja tuommoista. Mutta ei tässä mitään sen ihmeempää ollut meikäläisellä tästä. Niin oikein hyvää torstai-aamua kaikille. Ja tästä vähän katsottiin tätä, mitä maailmaan kuuluu. Että antaako tää vielä mitään muuta? Oliko täällä muuta sitten? Kannattaa toi. Onko Ilta-Sanomissa mitään? Iltalehti oli ihan kuiva. Se oli aivan kuiva. Mitäs tää? Joo, ei oo mitään, ei oo mitään, joo. Ei oo mitään hätkähdyttävää. Joo, ei oo. Testaa yleistietosi. 20 kysymystä tammikuun Bubivisassa. Se on ihan jees. Bubivisa on ihan jees. Ei täällä mitään sen ihmeellistä oo. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin katsellaan taas, miten tästä päivä lähtee eteenpäin, mitä tälle päivälle voitaisiin touhuttaa. Ja siellä on hyvästi miljoona keikat. KISS-yhtyeen alkuperäisjäsenet raivoissa, rääkässä, kaverien vaimon kourinta oli viimeinen pisara. Joku tuntee rakkautta niin saatanasti. Joo, ei ole mitään sen ihmeempää. Osilla menee taas lujaa. Joo, ei ole mitään sen.
Ei mitään sen. Siirry Mobile Bayin käy... Siirry Mobile Bay. Käyvät. Hiljasta taistelua nyt ratkaistaan, kuka hallitsee suomalaisten rahavirtoja. Että sellaista. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin ei muuta kuin oikein mukavaa torstaita kaikille. Ja tällaista. Ei muuta kuin oikein mukavaa tulevaa viikonloppua. Mä toivotan tässä. Ei muuta kuin somessa ei ole, Iltalehdessä, Iltasanomissa ei ole yhtään mitään täyttä. Täyttä paskaa, mutta ei siellä ollut mitään. Joo, ei muuta kuin oikein mukavaa, alkavaa viikonloppua melkein kohta teille kaikille. Ei muuta kuin mä jatkan tästä eteenpäin, pistän teille tämänkin nopeasti tämän videon, vai tuleeko tämä nopeasti? En tiedä, mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Ei muuta kuin olkaa ihmisiksi, älkää kiusatko ketään. Näihin kuvia tunnelmiin. Katsotaan, mitä me saadaan viikonloppuna toukuttua. Joku kyseli, niitähän loppuu vielä, joku kyseli, tuleeko pelivideoa viikonloppuna. Mä uskon, että saattaa olla, että mä voisin pelailla jotain viikonloppuna pelistriimiä. Ole katselulla, ole kuuntelulla, niin tiedät enemmän, mitä täällä tapahtuu. Eli, ja perjantaina, eli huomenna, mennään pilkille ja testataan uusia pilkkikenkiä samalla sitten. Ja hanskoja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.